No niin, laitetaanpa pieni videon pätkä, kun luuli, että kytki kilisee, mutta eipä kilisykään, kun kilisi tämä pakoputki. Jota pikkusen korjasi asentoa, se otti tuohon rauttaan kiinni. Kone käy erinomaisesti. Tässä on juuri vaihdettu öljy. Ja näkee, että on koneessa tehojohteen myötä. Tää on ihan normi 2 tahuja. Ja vilitutkin pelaa silleen, että pientä kosketushäiriö on. Pelaa toinen puoli. Täällä on joku pikkuinen kosketushäiriö, kun se pelaa. Sitten otetaan toinen vilikon puoli. Ihan pikkuisen. No, siinä on kosketushäiriö. Muuten on kyllä ihan tiukan tuntinen. Valot pelaa. Pitkät. Lyhyet. Semmonen, elikkä kytkimen luulin, että kytki oli kilisi, mutta eipä kilisykään, kun oli vaan pakoputki. Pakoputki resonoi tuohon runkoon, kun siihen vaihdettu uusi pakoputki syksyllä. Just vaihdettiin siihen öljyt. Kone on kyllä siisti. Pakoputken asentoa piti vähän muuttaa. Nyt siihen vaihdetaan vielä nuo kesänappulat. Mitäs tästä muuta osaisi kuvatakaan? Näin, ja sitten siihen tulee vielä hyvät kesärenkaat, eli uudet, ja sitten tulee vielä ihan ajettavat kesärenkaat toiset varalle.